Paperitukoksen selvittäminen hp laserit MFP-M232-M237, M232E-M237E tulostin sarjassa. Jos tulostimesi lakkaa syöttämästä paperia tai ohjauspaneelissa ilmoitetaan paperitukosvirhe, selvitä paperitukos noudattamalla näitä vaiheita. Tarkista yleiset alueet tulostimen sisällä tukosten varalta. Jos tulostimen ohjauspaneelissa lukee vuorotellen R ja 04, tarkista syöttolokero ja tulostimen alusta tukosten varalta. Avaa kasettitilan luukku. Ota kasetti tulostimesta kahvalla. Poista lokeron kansi syöttolokerosta tulostimen edessä. Poista kaikki erilliset paperiarkit syöttolokerosta. Tarkista, onko syöttölokerossa paperitukos. Jos mahdollista, poista jumittunut paperi kaksin käsin välttääksesi repeytymisen. Lisää syöttölokeroon paperia ja säädä paperiohjaimet. Aseta syöttölokeron kansi paikoilleen. Laita sitten väriainekasetti takaisin tulostimeen kahvalla. Sulje kasettitilan luukku. Tulostustyötä jatketaan automaattisesti. Jos tulostimessa on vielä virheilmoitus, tarkista, onko tulostimen alaosassa tukoksia. Irrota kasetin kansi ja ota kaikki paperiarkit pois syöttolokerosta. Käännä tulostin molemmin käsin kyljelleen, jotta pääset käsiksi sen pohjaan. Työnnä huoltoluukun kiinnittävää sinistä salpaa. Irrota huoltoluukku. Tarkista, onko tulostimen alustassa paperitukos. Jos mahdollista, poista jumittunut paperi kaksin käsin välttääksesi repeytymisen. Kohdista ja aseta huoltoluukku paikoilleen. Lukitse luukku paikoilleen työntämällä sinistä salpaa ja vapauttamalla sen. Käännä tulostin molemmin käsin tavalliseen käyttöasentoonsa. Lisää syöttölokeroon paperia ja säädä paperiohjaimet. Aseta syöttölokeron kansi paikoilleen. Jatka tulostustyötä painamalla tulostimen ohjauspaneelissa jatka-painiketta. Jos saat edelleen virheilmoituksen, jatka vianmääritystä. Jos tulostimen ohjauspaneelissa lukee vuorotellen R ja 05, tarkista väriaine tukosten varalta. Avaa kasettitilan luukku. Ota väriainekasetti tulostimesta kahvalla. Tarkista, onko väriainekasettitilassa paperitukos. Jos mahdollista, poista jumittunut paperi kaksin käsin välttääksesi repeytymisen. Laita sitten väriainekasetti takaisin tulostimeen kahvalla. Sulje kasettitilan lukku. Tulostustyötä jatketaan automaattisesti. Jos saat edelleen virheilmoituksen, jatka vian määritystä. Jos tulostimen ohjauspaneelissa lukee vuorotellen R ja 06, tarkista tulostusalusta tukosten varalta. Sulje lokeron jatke tulostimen edessä ja katso tulostusalustan sisälle. Tarkista, onko tulostuslokerossa paperitukos. Jos mahdollista, poista jumittunut paperi kaksin käsin välttääksesi repeytymisen. Vedä tulostuslokeron jatke ulos. Jatka tulostustyötä painamalla tulostimen ohjauspaneelissa jatka-painiketta. Jos saat edelleen virheilmoituksen, jatka vianmääritystä. Jos tulostimen ohjauspaneelissa lukee vuorotellen R ja 42, tarkista taempi kääntöyksikkö tukosten varalta. Avaa takahuoltoluukku tulostimen takaa. Tarkista, onko taemmassa kääntöyksikössä paperitukosta. Jos mahdollista, poista jumittunut paperi kaksin käsin välttääksesi repeytymisen. Sulje takahuoltoluukku. Jatka tulostustyötä painamalla tulostimen ohjauspaneelissa Jatka painiketta. Jos saat edelleen virheilmoituksen, jatka seuraavaan vaiheeseen. Tulostimen nollaaminen saattaa auttaa selvittämään paperitukoksen, vaikka laitteeseen ei ole juuttunut paperia. Irroita virtajohto tulostimen ollessa päällä. Irrota virtajohdon toinen pää virtalähteestä. Odota vähintään 60 sekuntia. Kytke virtajohto takaisin virtalähteeseen. HP suosittelee käyttämään suoraa seinäpistorasiaa parhaiden tulosten saamiseksi. Kytke sen jälkeen virtajohdon toinen pää takaisin tulostimeen. Tulostimen tulisi käynnistyä automaattisesti. Jos se ei käynnisty, paina virtapainiketta. Kokeile tulostaa asiakirja uudelleen. Jos saat edelleen virheilmoituksen, jatka seuraavaan vaiheeseen. Jos ongelma ei ratkea, huollata tulostin. Kysy HPltä huolto- ja takuuvaihtoehdoista.